Jälkeen lähdetään sitten merenkurkkua kohti. Näin kulkee Alpon matka kohti Normandiaa. Edessä on 1,5 viikon merimatka, johon on valmistauduttu huolella 3 vuoden ajan. Jokainen ruuvinippeli on käyty läpi. Se on nostettu telakalle, tutkittu rungon vahvuudet kaikki, paikattu, korjattu kaikki mitä tarvii ja uusittu osia. Alpon juuret ulottuvat Amerikkaan, mistä se saapui vuonna 1943 Eurooppaan tekemään osansa Normandian maihin nousun valmisteluissa. Sodan jälkeen alus siirtyi Suomeen ja toimi muun muassa miinanraivaustehtävissä. Etelästä Hinajan matka jatkui kohti pohjoista, kun Oulun kaupunki osti Alpon 1951. 40 vuotta Alpo ahersi satamajään särkijänä ja hinajana. Nyt 60 vuoden jälkeen Alpo palaa katsastamaan nuoruusvuosiensa maisemia. Kyllähän se tietysti eräänlainen seikkailu on ehkäpä merkittävimpiin kuuluva toisen maailmansodan tapahtuma. Ja meri kun on sitten myös semmoinen aina sydäntä lähellä ollut asia ja sen puitteissa on toiminut, niin tämä tuntui jotenkin semmoiselta once in a lifetime -mahdollisuudelta. Pitkä matka vaatii varastot täyteen muonaa ja makeaa vettä. Yhtä tärkeää on myös miehistön hyvän yhteishengen määrä. Tässä kun yhdessä on pyöritty, on opittu tuntemaan toisemme ja yksi parhaimpia asioita on se, että tässä on eri alan osaajia, että pystytään tosiaan työskentelemään ihan kaikilla eri tasoilla, mitä tämä vaatii. Jos Alpo osaisi puhua, niin mitä uskot, että Alpo nyt sanoisi, kun lähdette matkaamaan kohti Normandiaa? No Alpohan sanoisi varmaan, että hey boys, let's go!